Kivinakka tarjoaa upeita maisemia Merenlahden ylitse kaupunkiin ja vanhan kaupungin Lahden luonnonsuojelualueelle. Kivinokan voi yhdistää Kivinokan ulkoilualueella vierailuun tai tulla varta vasten nauttimaan hetkestä Lahden maisemissa. Hetken hiljentyminen rantakivillä, silmät kiinni, lievittää kummasti stressiä. Kivinokka on helppokulkuinen alue, mutta ei kuitenkaan esteetön. Painahan peukkua, jos tykkäsi. Eikä tuo kanavan tilannekaan ole kiellettyä. Painahan peukkua, jos tykkäsi. Eikä tuo kanavan tilannekaan ole kiellettyä.